minkälaista pelillistä peliä te odotatte huomisesta ja mitkä on semmoiset Ruotsin heikkoudet tai tämmöiset niin kuin asiat, mihin Suomi pystyy niin kuin iskemään ja kääntämään sen pelin voitoksi? No siis mä voin aloittaa, että tietenkin kova peli on tulossa, että on niin kuin maailmanluokan joukkue. Että sitten pitää tietenkin meidänkin olla valmistuttu peliin sillä lailla, että niin kuin tulee olemaan tosi kova peli. Voin sanoa, että uskoisin näin, että Ruotsi kuitenkin aika rohkeasti haluaa tulla hyökkäin ja hyökkää luultavasti monella pelaajalla. Että sitten se on meille niin kuin tämä vastahyökkäykset on aika sellaisia tilanteita, mistä meidän pitäisi sitten niin hyödyntää ja tehdä maaleja niistä. Että niin vähän tällaisilla odotuksilla itse ainakin odotatte. Tietenkin ollaan tosi moni meistä pelaa tai on pelannut Ruotsissa, että tuttuja pelaajia, että se mun mielestä auttaa tietenkin meitä, että tiedetään niin kuin mitä ne tykkää tehdä ja henkilökohtaisesti tiedetään niitä pelaajia, että se niin kuin tulee auttaa tosi paljon, mutta ja tietenkin Ruotsi kyseessä, että halutaan näyttää, että me ollaan kanssa hyviä. Kyllä. Joo, ihan samaa mieltä kaikista, mitä Natu just tässä sanoi, mutta tulee ehdottomasti just tosi, tosi kova peli ja varmaan kovin, mitä moni meistä on pitkään aikaa pelannut, joka on myös tosi siistiä, että saadaan pelaa näitä pelejä. Ja joo, mun mielestä just pitää luottaa itteemme ja niin kuin meidän pallolliseen pelaamiseen ja tosiaan just vastahyökkäykset tulee varmasti olemaan niin kuin tärkeä juttu. Eli joo, siisti peli. Sä pelasit useamman vuoden Göteborgissa. Mitä sulle henkilökohtaisesti merkitsee tämän ottelun pelaaminen nyt Göteborgissa ja olla tässä kaupungissa uudestaan, ainakin sun päätty hyviin muistoihin tämä ura täällä. Ja sitten vielä tietysti se kiinnostaa, että onko sä aiemmin pelannut tuossa Gamla Yllevillä muuta kuin silloin 2013 EM-kisoissa? No ekaksi voin sanoa, että joo, olen pelannut pari peliä tuossa Gamla Yllevillä. Ihan kiva päästä sinne taas pelaa. Mutta tietenkin on vähän kaksipuoliset fiilikset tuotta kanssa. Tietenkin vähän haikea, että ei pelaa enää täällä, mutta sitten toisaalta tosi kiva nähdä sitten tuttuja ja pääsee entiset pelikaverit katsoa peliä. Ja ne on tietenkin myös pelaa siellä sitten kanssa, että on kyllä kiva tulla ja vähän muistella menneitä. Että tietenkin mulla aika hyvin meni Ruotsissa pelit ja niin on päässyt kehittyä täällä tosi paljon, että sitten kiva sitten päästä vähän näyttää omia taitoja taas ja vähän näyttää niille ruotsalaisille kaverille, että on tullut opittua täällä jotain. Tietenkin nyt on varmasti faneja tulee katsoa ja jotka on kannustanut mua myös siellä Ruotsissa, niin kiva, että nyt pääsee myös näkemään mun sitten pelaamista täällä taas. Haluaisitteko kummatkin summata vähän päättyneet kausia seuratasolla? Toisella on ensimmäinen kausi takana ulkomailla ja toisella on tullut kuppivoittoja ja runkosarjan voittoa, mutta sitten kausi päättyi kuitenkin pettymykseen. Joo, mielenkiintoinen kausi alkoi Suomessa PK:ssa ja sitten mä vaihoin tosiaan Ruotsi Örebroon elokuussa. Ja ekaa kertaa pelaan just tällä hetkellä ulkomailla. Ja olen kyllä silleen tosi tyytyväinen kaudesta. Just se, että mun tavoite ja unelma on kuitenkin ollut aina päästä ammattilaiseksi ulkomaille. Ja nyt se toteutui. Mutta kesken kauden on kyllä vähän, ei ole helppo vaihtaa, koska sitten totta kai siinä pitää heti niin kuin omaksua uusi pelitapa ja uusi valmennus ja uudet pelikaverit, niin se ei kuitenkaan yleensä ihan näin tapahdu. Mutta olen kyllä tosi tyytyväinen, että lähdin tuossa puolesta välissä kautta, koska nyt sitten saa preseasonin jo tutussa ympäristössä ja voi keskittyä olennaiseen eli fudikseen ja odotan kyllä tosi innolla ensi kautta. Mutta joo, tosi hyvä kausi ja tyytyväinen on, mutta odotan kyllä tosi paljon ensi kautta, koska sitten tuntuu, että se kovin työ on tehty jo, että on päässyt joukkueeseen sisään ja kaupunkiin sisään ja näin. Mutta joo. No joo, no
tietenkin ei ole helppo vaihtaa joukkuetta ja tietenkin aika kova sarja, mihin itse sitten päätin lähteä, että tietenkin kesti vähän aikaa, että siihen tottuu. Mutta aika hyvin on saanut peliaikaa ja on pystynyt pelaamaan ja sitten on saanut tosi paljon luottamusta siihen, että pärjää myös siellä. Että ollaan pelattu kyllä joukkueena ihan hyvin, että harmillisesti se sitten jäi siinä semifinaaliin se meidän. Että ei päässyt finaaliin asti, että mikä oli sitten tavoitteena, että voitetaan kaikki pelit ja mitä voi mahdollisesti voittaa. Mutta voin kyllä sanoa, että itsellä, vaikka se on nyt loppu vähän lyhyen, että jäi hyvä fiilis tuosta kaudesta, että ei ole tietenkään helppoa vaihtaa, mutta pystyi sitten pelaamaan kuitenkin kovalla tasolla ja tuli tosi hyvin onnistumisia. Että vaikka joukkueena ei saatu viimeistä tavoitetta, mutta sitten kuitenkin. Osaa myös nähdä sen, että pelasi itse kyllä ihan hyvin myös. Ruotsi on tosiaan maailman kärkijoukkueita, niin millaisiin asioihin te olette keskittyneet otteluun valmistavissa palavereissa, että sieltä voi pistepotti karttua? No totta kai ollaan niin kuin käyty kokonaisvaltaisesti Ruotsin pelaamista läpi ja niiden vahvuuksia ja heikkouksia, mutta ehdottomasti silleen, että keskitytään siihen omaa peliä, että mitä me voidaan tehdä, ettei liikaa kuitenkaan vaan niiden peliin mietitä sitä vaan, että se, että missä me ollaan hyviä ja mitkä on meidän vahvuudet, jotta me voidaan voittaa ja pelata tosi hyvä peli. Mutta oikeastaan aika kokonaisvaltaisesti ollaan käyty heidän hyökkäystä ja puolustamista läpi ja just niin kuin, että mitkä siellä on niitä, mihin on hyvä iskeä ja Joo, just mitä Amanda tuossa sanoikin, että mä uskon myös sitten, että tietenkin niin kuin he varmaan uskoo myös, että me ollaan myös kova joukkue, mutta tietenkin me tullaan tähän peliin ehkä vähän alla vastaavana sitten, että se voi tuoda meille vähän enemmän niin kuin, mahdollisuuksia just näihin vastahyökkäyksiin ja voi olla, että tietenkin kun Ruotsi on yksi maailman parhaimmista joukkueista, että he on tietenkin kova itseluottamus omiin osaamisiin, mutta sitten se voi antaa meille myös vähän etuisia, että jos ne tekeekin niitä virheitä, että se sitten aukaisee meille sitten niitä mahdollisuuksia tehdä myös maaleja ja tulla onnistumisia meille myös.